No niin, nuori kokki, missä päin maailmassa meet nyt? Mä oon Saksassa Frankfurtissa. Ja tää on tällainen paikallinen hampurilaismesta, mikä on saanut paljon hyviä arvosteluita. Ja sä tulit katsomaan, että onko tää oikeesti niin hyvä. Jep. Ei mitään muuta kuin ääntä kohti ja kerro meille arvostelut. Maistanko mä vaikka ranskalaisia eka? Ota tuo hampurilainen. Ranskalaiset on melkein samanlaisia joka puolella maailmaa. No joo. Tää riippuu ketä ne tekee. Tuo leipä oli aika mielenkiintoinen. Ja nyt rehellinen mielipide. Siis tää leipä on pehmeetä. On hyvä. Tää burgeri niin murskaantui just hyvin mun suussa. Eli se oli muresi lihaa. Se oli ihan sairaan mure. Eikä ole poltettu, eihän. Ei, tää oli niin hyvä. Sitten toi tomaatti. Se toi jotain sellaista, mitä mä vois selittää siihen. Sä tiedät, mitä mä tarkoitan. Se juiciness. Ja onko se tekemässä silleen joka maasta, missä me nyt käydään, niin tällaisia erilaisia ruokavideoita? Missä maistelit? Of course, tämän jälkeen mä käyn Italias. Ranskas, Belgias, Ranska, Belgia. Sveitsi. Meneekö se Sveitsiikin? Ja ehkä Itävaltaa. Mä tuun maista ihan sairait ruokia. Kannattaa oikees kattoo koko ajan. Mä uploadan ihan kohta lisää videoita. Mut nyt Peace keskitytään out, tähän. A-Town. Häh? Peace out, A-Town. Nähdään. Yeah, peace out.